Kiihkeitä perjantai-iltapäivää. Kello on nyt 5, rupee pimeä tulemaan. Ei ole kyllä kevät vielä hirveän pitkälle edennyt, mutta töistä kun 4 lähtee kotia juoksemaan, niin on vielä tämä valosaa, että se on kyllä ihan piristävää jo. Tosiaan kevättä kohti mennään. Noin viikko sitten esittelin tätä Asicsin Nimbusta. Otin paketista ulos. Vähän esittelin, mitä täällä on näitä ominaisuuksia. Tänään juoksin töihin 6 kilsaa ja 12 kilsaa sitten kotia. Eka kerta oli siis käytössä nämä havaintoja muutamia. Lumella kohtalaisen liukas, niin kuin oli odotettavissa. Vaimennus on hyvä. Aikalla sama, itse sama toi pohjamateriaali kuin näissä Nova Plast 3, eli tämä FF Plast. Tämmönen aika hyvä ja kimmosa. Tämä on tosiaan niin aika paksupohjainen ja Akinummella kutsui näitä vohveleiksi. Ei hirveästi tykännyt, koska aikaisemmat Nimbukset on ilmeisesti tullut aika erilaiset näihin verrattuna. Mulla ei sitä vertailupohjaa ole, niin en osaa sanoa, että onko Nimbus mennyt pilalle. Pehmeethän nämä tosiaan on ja näihin Novaplasteihin verrattuna, niin täällä on vissiin vielä vähän geelivaimennustakin tuolla, että niinku astetta pehmeämmän tuntuu. Itse kun juoksin eilen hipposalilla noita 200 metrin vetoa ja 20 kappaletta näillä Nybalasen kengillä, näkyy aika pehmeät. Näissä on se hiilikuitupohja, tää on toi Fuelcell. Fuelcell kuitenkin, että mikä malli tää on, RC Elite, niin jalat rasittuu vedoista ja sitten tosiaan niin tänään kun oli kevyellenkin päivä, niin vielä näillä kumuluksilla, eikö näillä Nimbuksilla, niin oli ihan mukava lompsutella sellaista kevyttä lenkkivauhtia. Varmaan sitten pitävät alustat odottaa vasta tuossa, kun lumet sulaa, eli keväämällä. Tämmöisiä ensihavaintoja tosiaan tästä Nimbus 25 mallista. Tätä saa Tempo Running Storesta, muistaakseni värinä musta, jos on kiinnostusta, niin sieltä saa muun muassa, mutta onpa tätä tullut varmaan muihinkin liikkeisiin. Tuossa vähän kävin läpi treeniä tai kerroin, että eilen vedin 200 metrin vetoja hipposhallissa. Tiistaina vedin myös, juoksin tonne ja minuutin palautuksella, niin kuin nykyään on juostu, 3-2-5 suunnilleen. Ihan hyvin kulki jääkoon peesissä. Flunssa alkaa olla voitettuna ja jalat on kohtuu palautuneen. Tuntuu sitten ollut, että ei ainakaan jaloissa flunssa enää paina. Tällä viikolla ei ollut hierontaa. Yleensä tämä toinen viikko pikkasen alkanut tuntumaan jaloissa, kun ei ole hierontaa ollut, mutta tällä viikolla ihan hyvin on kulkenut. Kyllä ne vähän ne pohkeet rasittu ja etureidet, mutta muuten ihan hyvin on juoksukulkenut ja tämä on sitten toinen niin kunnon treeniviikko tuon flunssailuiden jälkeen. Viikonlopulle on tiedossa tekemistä. Hipposhallilla on nuo 2-päiväiset kisat, huomenna lauantaina ja sunnuntaina. En aio kilpailla. Menin se omenassa toimitsijaksi, kun pyydettiin. Ja mielenkiintoinen tehtävä on valojäniksen sen kellon tai sen laitteen käyttäjä. Eli laitan valojänikseen sen toivotun vauhdin ja napsautan päälle. Ja juoksijat saa sitten sillä tavalla apua tai tasasta vauhtia apua siihen omaan suoritukseen. Säännöt sallii ja on ilmeisesti aika suosittu tämä valojäniksen käyttö. Halleissa se on ehkä yleisempää kuin ulkona. Varmaan johtuu siitä, että sellaisia valokennoja ei oikein ulkoradoille ole rakennettu. Hipposhallissa on semmoisia valotäplyjä maassa, niin se tosiaan sitä kiertää. Tätä yksitellen valo syttyy ja sammuu, niin se saa sen vaikutelman, että se niin kuin edellä menisi tai sitten vierellä se valo jää niin. Ja tosiaan semmoinen tehtävä on huomenna ja sunnuntaina tiedossa. Otan tuon kameran mukaan ja saattaa olla, että teen sitten siitä oman erillisen videon tai sitten liitän tähän videoon. Päivän suosituksena
on tota podcasteja kaksi kappaletta. Piikkaripodcastita kuuntelin tuossa äskettäin, sen Tuomas Rouvali ja joku toinen kaveri yleisurheilusta puhuu kaikesta tasapuolisesti, myös vähän kestävyysjuoksusta. Sitten on tämä Joonas Lehtisen ja Simo Syrjäläisen, mikä sitä oli toi, nyt hävisi nimi, Kirikierros, joo. Nämä löytyy kaksi Spotifysta, siellä käsitellään ajankohtaisia aiheita, itse asiassa kisoja, kisatuloksia. Niitä voi kuunnella lenkillä tai kotona Spotifysta tosiaan, niin Pikkarikaista ja Kirikierros, nämä kaksi. Sitten otan kuvat tuohon ja tuohon, katsotaan onnistuuko. Tässä oli päivän vinkki. Aina pieni mainos myös omasta YouTube-kanavasta. 333 tilaaja, eli 3 tilaajaa tullut viime viikosta. Tuppasin sinne yhden videon yhdestä lenkistä, Eritreasta, Asmarasta, pääkaupungista vuodelta 2012. Markku, Afrika Mike, Varjon kanssa oltiin siellä. Yhdestä lenkistä tein sinne videon. Sitten löysin SM-maastosta Imatralta 2007 koneelta jonkun vanhan taltion, niin tuppasin sen sinne. Nämä on kaksi oikeastaan uusinta videota. Ja tosiaan tämäkin sinne tulee. Lyhyestä virsi kaunis. Esittelin tämän Strydin. Tämmönen jalkapodi, tai kenkään laitettava tämmönen podi. Tää mittaa tota matkaa mulla hallissa, kun ei oikein nää kellon kiihtyvyysanturit ei toimi niin hyvin ja GPS-signaali ei sisätiloilla jotain, niin tämmönen Stryd. Tämmönen siis mittaa tehoja ja kaikkea muutakin kuin muista vauhtia. Niin mittaa. Olen sen nyt sitten ottanut käyttöön tässä tällä viikolla. Paketissa on laturia ja näin poispäin. Oli tietysti vähän kallis investointi. Ja tosiaan se ei ihan tarkkaa mittaa. 200 metriä oli 180 ainakin eilen. Johtuu varmaan siitä, jos paikoiltaan lähtee, niin se ei ehkä sitten niin hyvin mittaa. Jos olisi lentävällä lähdöllä ja näin, niin 200 metriä saattaisi olla 200, mutta tämä Strydi on itsellä käytössä. Kohtuu vähällä ollut nykyään, koska ulkona radalla Garmin mittaa aika tarkkaan 400 metrin kierroksen. Ei sitä varten tarvitse, mutta se on hallikäyttöä muun muassa. Vatteja tykkää käyttää enemmän kuin sykkeitä, niin tämä mittaa myös vatteja. Toki Garminin kellokin mittaa. En ole niitä kyllä vertaillut, onko niissä eroja tai jotakin muuta vastaavaa, mutta vattien mukaankin voisi harjoitella. En tiedä, kuinka moni tosissaan harjoitteleva, niin vatteja seurailee. Enemmänkin tosiaan sykkeitä ja sitten niitä laktaatteja, veren maitohappopitoisuuksia, niin niitä useammat seuraa, mutta tässä tosiaan tästä Strydistä vielä yksi maininta. Ja tosiaan tämä New Balancen Fuel Cell RC Elite on yksi tämän hetken suosikkikenkä. Ostin tämän Finlandia Maratonilta. Siellä oli paikallinen Intersportti myymässä. 170 sain. Vähän kalliimmat. Nämä on niin kuin normaalisti. Nämä on naisten mallia. Niin kuin näkyy, niin pinkkiväri viittaa siihen. Olen kyllä nyt tykännyt näillä juosta, että on sopivan napakat, mutta kuitenkin aika pehmeät ja tässä on aika hyvä vaimennus, että on tosiaan näitä tykännyt treeneissä käyttää. Eilen 200 sitten kulki 3-4 noin suunnilleen näillä, mutta tämmönen ja sitä videopakettiin. Hyvät päivänjatkot, moi!